Okei. Olen siis Angeli Kirjola Kristiinan kaupungin elinkeinokeskukselta ja me edustamme tänään Kristiinan kaupunkia ja sitä hyvää elämää, mitä me voidaan tarjota Kristiinan kaupungissa. Meillä on mukana elinkeinoelämää, matkailua ja sitten vielä hyvinvointipuoli, kun meillä on Kristiina Medicit täällä mukana ollut koko tämän Pohjanmaan aikana. On ollut tosi kivaa. Meillä on ollut paljon ihmisiä, jotka ovat oikeasti kiinnostuneita siitä Kristiinan kaupungista, ja sehän on meidän päämääräkin, että sinne tulisi lisää asukkaita ja kävisi myöskin tietysti niin kuin turisteja siellä.